Terve! Paula Sievinen. Ketä nää tyypit on? Oi. Eikä me tullut huonoa aikaa. 30. Alkulämmittelyä. Sinne vaan. Noin! Ai jaha. Hyvä on. Oi. Seisoo. Ei, Paula, ei. Höpsis. Jumaliste! Avaa! Aika nenäkäs tää uusi homo. Tää tarvii koko ajan joka asiasta vääntää. Tajuatko sä, Ismo, miten alas sä oot vajonnut? Sinne meni. Eikö sulla mitään töitä tehtävänä? Jumaliste! Ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Ihanat juhlat. Sinä turpa kiinni nyt. Haluan olla onnellinen, perkele! Ja tietenkään se käy. Meni jo. Mitä? Loppuuko se? No voihan se vuokrata DVDnä.